Kaksi ihmistä kun lyö hynttyyt yhteen, niin monta asiaa muuttuu. Todennäköisesti te olettekin jo puhunut asioista ja tottuneet toistenne rahan käyttöön, ettei mitään suurempia yllätyksiä enää tule. Mutta mitä naimisiin meno tarkoittaa talouden kannalta? Käydään kysymässä asiantuntijalta. Mitä naimisiin meno tarkoittaa pankin asiakkuuden kannalta? No automaattisesti se ei tarkoita mitään. Naimisiin meno on ilman muuta pankinkin mielestä tosi iloinen asia, mutta omat raha-asiat säilyy edelleen omina raha-asioina. Molempien omat tilit säilyy, omat kortit säilyy, omat lainat säilyy. Et siinä mielessä, jos haluaa yhdistää niitä palveluja, niin kannattaa olla yhteydessä pankkiin ja avata esimerkiksi yhteisiä tilejä. Mitkä vois olla tärkeitä asioita mietittäväksi, jos haluaa näitä raha-asioita yhdistää? No ylipäänsä semmoinen raha-asioissa käyttäytyminen on hyvä asia käydä läpi jossain vaiheessa parisuhdetta. Et meitä on hyvin erilaisia rahankäyttäjiä ja jos sitten parisuhteeseen ryhtyy kaksi hyvin erityyppistä rahankäyttäjää, niin jos ei niistä asioista missään vaiheessa opetella keskustelemaan ilman kiihtymistä, niin siitä saattaa joutua keskustelemaan hyvin monia vuosia. No. Miten pankki voisi auttaa näitä tuoreita aviopuolisoja tai miksei vähän vanhempiakin haaveiden ja yhteisten unelmien saavuttamisen kanssa? No, pankki voi auttaa ainakin löytämään semmoisen ratkaisun, millä esimerkiksi yhteisiä unelmia varten on helpompi säästää ja saavutetaan ne yhteiset tavoitteet. Että jos on esimerkiksi haaveillaan kesämökistä tai vuosittaisesta lomamatkasta tai sen tyyppisiä asioita, niin kannattaa kysyä pankista säästämisen ratkaisuja esimerkiksi. Mikä on avioehto ja mistä sellaisen saa? Avioehto on juridinen sopimus, jossa avioliiton osapuolet sopivat avio-oikeuden ulkopuolelle jäävästä omaisuudesta siinä tapauksessa, jos sattuu sitten ero osumaan kuitenkin kohdalle. Tyypillisesti sitä käytetään esimerkiksi sellaisissa tilanteissa, jos toisella on hyvin pitkään suvussa kulkenutta omaisuutta, vaikka joku maatila tai tämän tyyppinen, ja se halutaan jättää sitten avio-oikeuden ulkopuolelle. Avioehto on sen verran monimutkainen sopimus, että jos semmoisen haluaa tehdä, niin kannattaa kääntyä lakimiehen puoleen. Ja jos nimi vaihtuu, sukunimi vaihtuu naimisiin mennessä, niin miten se vaikuttaa raha-asioihin? No raha-asioihin se ei sinänsä vaikuta positiivisesti eikä negatiivisesti, mutta saattaa tulla ajankohtaiseksi tietysti uusia, esimerkiksi kortti uudelle nimelle. Että kannattaa olla yhteydessä asiakaspalveluun. Kiitos. Kiitos.